Suomen nostatus. Hyvää maanantaipäivää ja tervetuloa Suomen nostatuslähetyksen pariin. Mun nimeni on Tuomas Enbuske ja tässä on Otto Juote. Terve. Tervetuloa mukaan. Hän on perheisä Munkkiniemestä ja me tehdään tämä lähetys aina yleensä tiistaisin mun olohuoneesta. Me nauhoitetaan se siis. Ja näytetään tämä nauhoitus nyt samalla sitten myöskin sinne teille, mutta yleisesti ottaen voitte katsoa tämän YouTubesta ja Spotifysta. Ja olette katsoneetkin, kiitos siitä. Ja aina ensimmäiset 50 minuuttia on maksutta, aina. Teitte sitten mitä, olitte pahoja ihmisiä tai hyviä ihmisiä, tai mikä on teidän maailman katsomus. Saatte katsoa ja kuunnella, eikä 50 minuuttia ilmaiseksi. Ja sen jälkeen, jos haluatte, täysin vapaaehtoisesti, niin 499 hintaan voitte tilata nämä ekstra materiaalit. Ja kiitos, että tosi moni on tilannut. Kiitetään jokaista, koska hyvän tekeväisyyttähän se on. Aivan liian kallis se on, aivan liian vähän sillä saa. Mutta silti te tilaatte ja on siellä oikeasti siis hyvää materiaalia. Me joudutaan tässä mainstream-lähetyksessä vähän pidättelemään, mutta siellä me ollaan avoimesti rasisteja ja kommunisteja ja humanisteja. Niin kyllähän tietyllä tavalla se, että tämähän saattaa olla parasta mitä on, mutta kyllähän ihmiset ansaitsisivat parempaa. Sehän ei sillä tavalla niin kuin, sehän ei oikeuta tätä, Ei. että muut on huonoja. Ei. Toki siis on helppo olla hyvä, kun muut on niin huonoja. Eunukkien maassa pienimunainen on kuningas. Joo, se voi olla, että siellä pallilla voi istua ihan niin kuin yhdelläkin pallilla. Mutta meillä on tänään siis tämä nauhoitus maanantaina sen takia, että me halutaan puhua muiden muassa Iranin tilanteesta, joka tapahtui ja eskaloitui nyt tuossa lauantai-iltana. Ja puhutaan muun muassa siitä ja puhutaan paljon muustakin, mutta sen takia tehdään tämä nyt maanantaina. Mutta aina vakituisesti Spotifysta, YouTubesta, tilatkaa meidän ekstramateriaalit, tuette riippumatonta journalismia. Otto on täysin riippumaton, mulla on vähän, joudun vähän mielistelemään jotain tahoja, mutta Otto on täysin riippumaton, eli puolet ainakin tästä on niin kuin, täysin riippumatonta. Lasket sen. Kukaan ei ole mitenkään riippumaton, se, että kaikilla on intressejä. Ja jopa siis sellaisia, mistä he ei ole tietoisia. Siellä voi olla joku semmoinen ikään kuin propagandan siemen, joka on uitettu jossain alakouluiässä. Että minä olen noinen puolella, hyvien puolella. Niin ja siis se on nimenomaan se joskus teiniässä muodostuva käsitys hyvästä ja pahasta. Ketkä on hyviä, ketkä on pahoja. Minkälaiset asiat on hyviä ja minkälaiset asiat on pahoja. Ja esimerkiksi ajatellaan nyt vaikka jotain boomeriden sukupolvea. Mä kirjoitin tästä Instagramissa, mutta kerranpa nyt vielä, että kun ajatellaan, että ne on tosi vahvasti sitä, että nyt on paha aika. Nyt on Trump on paha. Mutta sitten kun ne on oikeasti itse joskus parikymppisenä katseleet jotain Neuvostoliiton kommunismimeininkiä, niin ne ei ajatellut ollenkaan, että tämä on niinku paha. Ne on saattanut ajatella, että joo, tuolla ihmisillä ei ole niinku ruokaa. Tai tuolla ihmisillä niinku ei ole sananvapautta, mutta ei se niinku paha ole. Mutta kyllähän nyt heidän nuoruudessaan, kun vaikka puolet Euroopasta tuonne keskelle Saksaa, melkein niin kuin Ranskaan ja Hollantiin ja Belgiaan saakka lähes. Pieni kaistale vielä oli siellä niin kuin vapautta Länsi-Saksan puolella, niin silti tämä alue siitä itäänpäin yli puolet Euroopasta oli kammottavan järjestelmän sosialismin alla. Niin nämä tyypit sanoo nyt, että nyt on paljon pahempi kuin Trump Yhdysvalloissa, koska niille on silloin muodostunut käsitys hyvästä ja pahasta. Ja silloin ne ei osanneet ajatella omaa aikaansa niin pahana. Mä oon miettinyt semmoistakin, että muistatko Nietzschehän puhuu siitä, että niin kuin hulluus on yksilössä harvinaista, mutta väkijoukossa niin kuin sääntö. Että voisiko se olla vaan niin, että ikään kuin mitä suurempiin yksiköihin siirrytään, niin sen sosiopaattisempia niistä tavallaan tulee. Siellä voi olla vaikka miten paljon hyviä ihmisiä töissä, mutta se organisaation logiikka ikään kuin johtaa siihen, että on saatettu vaikka perustaa joku semmoinen vaikka mummun ja papan elintarvikemyymälä. Ja sitten kun siitä kasvaa semmoinen monikansallinen konglomeraatti, niin ne joutuu jossain vaiheessa pohtimaan sitä, että miten paljon tänne voidaan laittaa selluloosaa sekaan. Ja nyt olisi tärkeää polttaa tämä sademetsä, että saadaan tähän tämmöinen iso tehdas. Tässä marginaalit on pienet. Tämä on tärkeää. Ja jos ei tehdä, niin joku muu tekee. Ja siihen muodostuu aina se rakenne, että joku muu tekee sen pahan kuin minä. Sehän koskee siis kaikkea, myös hyvää. Et juuri näin, että jos on niinku 2 ihmistä vetämässä köyttä, niin molemmat vetää täysillä. Mutta sitten kun niitä on 5, niin ehkä pari alkaa ajatella, että no mä en nyt ihan niin täysillä vedä, koska nuo muut vetää kuitenkin täysillä. Ja sitten jos siinä on 100 vetämässä köyttä, niin aika moni ajattelee, että no hei, mä vähän näyttelen, että mä tässä vedän, mutta kun ei mun nyt huvita just nyt vetää. Ja näinhän siinä käy kaikessa muussakin, niin tuntuu, että ne toiset tekevät.
Niin, ja siis se, että jos miettii sitä sillä tavalla, että mikä on se ympäristö, missä he tällaiset isot vaikka organisaatiot kamppailee, niin pärjääkö sellaisessa ympäristössä vaikka joku tämmöinen hyvä ja jalo yritys, vai meneekö se vaan konkkaan? Eli tämä ei ole mikään tällä tavalla kapitalismin tai vastainen tai sosialismin puolesta oleva argumentti, vaan ehkä enemmän semmoisen niin kuin skaalan argumentti, että mitä isommaksi ja abstraktimmaksi se ihmisyhteisö tietyllä tavalla muodostuu, niin sen vähemmän siellä ehkä on sitten enää ketään sellaista, joka on vastuussa. Se voi olla, että se pahuus jollain tavalla nousee siitä rakenteesta itsestään. Ehkä jopa sellaisella kaustuttavalla tavalla, että se ei välttämättä tunnu olevan oikein kenenkään kontrollissa. Ja se, että miksi minä höpöttelen tämmöistä, niin sehän voisi olla jollain tavalla relevanttia myös suhteessa tällaisiin suuriin, vaikkapa suurvaltoihin tai valtioiden liittoumiin. Että ehkä siellä todella ei ole sellaisia hyviksiä. Siellä on vähän erilaisia pahiksia, joilla on erilaisia insentiivejä. Mutta se, että meidän välttämättä ei tarvitse pitää mitään sellaista tiimilippua. Ei tarvitse siellä tavalla hehkuttaa kenenkään niin kuin ohjosiskun puolesta. Että tuo oli semmoinen kirurginen ohjosisku. Olipa taitavasti tapettu nuo lapset tonne. Että toinen osapuolinen vaan tonne räiskisi pommeja, ei välittäisi ollenkaan mihin se osuu. Mun mielestä voi taas liputtaa niin kuin hyvän puolelta ja olla riputtamatta pahan puolelta, mutta ongelma on se, että niitä ei ole. Ja mä oon huomannut ihmisten niin kuin vaikka ahdistuvan erityisesti nyt tässä viime aikana tästä Iran Yhdysvallat-keissistä, koska ihmisille menee aivot solmuun siitä, että hetkinen, että kuka tässä nyt oli hyvä ja kuka oli paha. Totta kai niiden mielestä siis Yhdysvallat on enemmän hyvä kuin Iran tai Iranin hallinto, mutta sitten se sen jälkeen menekään niin monimutkaiseksi tai yksinkertaiseksi, kun siinä on mukana Israel ja siinä on mukana niin kuin länsimaat. Kukaan ei tiedä, kuka on kenenkin puolella, tai itse asiassa tietää sinänsä, mutta tämmöiset hyvä-paha ketjut on niin kuin hankalia. Ja mä oon koettanut sanoa ihmisille, että niin kuin, ei näissä ole sellaisia. Että tässä nyt aina maailmassa ei ole hyviä ja pahoja. Ja niin kuin semmoisia ketjuja, että oikeasti se menee näin. Ja juuri se, että esimerkiksi suurvallat, niin ei niillä ole siinä liittoutumisessa mitään moraalista puolta. Ne liittoutuu sen kanssa, kenen kanssa sillä hetkellä on eniten hyötyä. Ajatellaan vaikka niin kuin toisessa maailmansodassa, niin Yhdysvallat ja Neuvostoliitto ilmiselvästi olivat varmaan kaikkein eniten eri mieltä kaikesta. Mutta ne liittoutuivat kuitenkin hetkeksi ja sen jälkeen ne oli taas niin kuin toisella puolella. Ja niin kuin eivätkö he enemmänkin ole tämmöiset erilleen kasvaneet liittolaiset? Ehkä, mutta eikö niin kuin Churchill sanonut heti toisen maailmansodan jälkeen, että me taidettiin niin kuin tappaa väärä perkele. Ja näin siinä taisi käydä, että ehkä molemmat oli vääriä, mutta kun ihmiset haluaa jakaa kaiken niin voimakkaasti hyviin ja pahoihin, ja sitten niitä menee niin kuin aivot solmuun, kun ei, mutta pystykään. Mutta miksi pitäisi pystyä? Eikö kannata niin kuin katsoa niin kuin ulkopuolelta näitä? Sitten totta kai silloin, jos on selkeästi hyvä ja paha, totta kai me voidaan niin kuin tuomita se, mitä tapahtuu Epsteinin saarella, eikä ajatella, että se on monimutkaista kuitenkin, se ei ole niin yksinkertaista. No se nyt on yksinkertaista, me voidaan tuomita, mutta tässä keisissä se on monimutkaisempaa. Mä just rupesin miettimään. Niin, ja sitten ehkä myös semmoinen tietynlainen valmius jonkinlaiseen revisionismiin. Eli että missä määrin me voidaan luottaa siihen ikään kuin historiaan, mikä meille on vaikka kerrottu ja opetettu. Että jos se on tietyllä tavalla kliseä suorastaan, että voittajat kirjoittavat historiaa, niin miten se tuntuu sitten siltä, että aina kun jotenkin siirtää tämän havainnon johonkin asiaan, rupeaa kysymään jonkun virallisesti kuvatun tapahtuman perään, niin sitten se onkin yhtäkkiä tosi uhkaavaa. Vaikka samaan aikaan toki tiedämme, että voittajat kirjoittaa historiaa, mutta sitten kun se on jotenkin relevanttia tässä päivässä, niin se muuttuu jotenkin todella, todella hankalaksi. Joo, siis ajatellaan vaikka toinen maailmansota, niin minusta on hämmentävää, miten sitä on kirjoitettu jälkikäteen niin, että ikään kuin kaikki paha olisi ollut natsien puolella ja kaikki hyvä toisella puolella. Ja mä nyt haluan niin kuin, ennen kuin joku ymmärtää, että mä oon jotenkin puolustamassa natsia, niin mä tarkoitan siis sitä, että annetaan vaan kuvaa, että antisemitismiä ei ollut missään muualla. Ranskalaiset oli enemmän antisemittejä kuin saksalaiset. Ranskalaisille oli niin helppo myydä tämä koko juttu silloin, kun Saksa miehitti Ranskan. Ei ne ensin kokeneet olevansa miehitettyjä, vaan innoissa alkoi lähettää ne ranskalaiset virkamiehet niitä juutalaisia sinne. Ja vasta silloin 1943 Stalingradin jälkeen, niin ne alkoi yhtäkkiä kaikki ollakin sitä mieltä, että hetkinen, tämä natsihomma ei ollutkaan hyvä. Sen takiahan se onnistuttiin organisoimaan se valtio niin nopeasti natsien alle.
jos ne virkamiehet olisi ollut sitä vastaan, niin eihän sitä olisi onnistuttu organisoimaan. Tai sitten joku, kun aina kerrotaan vaikka, että homoja kuoli tuolla natsien keskitysleirillä, niin niitä kuoli myöskin, ihan oikeasti myöskin Iso-Britanniassa, Yhdysvalloissa, kaikkialla muuallakin. Homous oli laitonta. Ja tämä Enigma-koodin löytäjä esimerkiksi, niin mikä se nimi nyt olikaan? Anyways, niin hänhän myöskin oli homoseksuaali ja hän niin kuin säästi miljoonia henkiä, mutta silti hänet tuomittiin niin kuin homoseksuaalisuudesta Iso-Britanniassa sodan jälkeen. Niin, mä oon miettinyt sitä, siis väitetysti niin kuin Applen logo ei tule siitä, mutta siinä olisi jotenkin niin se on metaforisesti niin totta, että sen pitäisi tulla siitä, koska se, että miten Turing itsensä tappoi, niin hän ruiskutti muistaakseni syanidia omenaan ja haukkasi sitä palan. Aivan. Ja sitten kun on samaan aikaan tietokoneiden tällainen isä, niin siinä olisi jotenkin tällaista kylmäävää kauneutta. Joo, ja siis niin kuin en niinkään viitannut tällaiseen niin kuin erityisesti vaikka saksalaisten historian jonkinlaiseen uudelleen tulkintaan. Ehkä enemmänkin sellaiseen niin kuin lähihistoriaan vaikka Iranista ja siitä, että mistä tämä nyt tarkalleen ottaen tuli vaikka tämä ajatollahien hallinto. Ja mitä ollaan tekemässä nyt ja miksi me ajattelemme jotenkin, että tästä seuraa jotain hyviä asioita. Se, että minulla on sellainen tunne, että ihan kun minä olisin nähnyt tämän elokuvan aikaisemmin. Totta kai tämä elokuva nähdään tasaisin väliajoin. Se on selvä. Eikö se nyt ole aika selvää, että Iranin nykyinen hallinto on aika lailla eurooppalaisen vasemmiston syytä? Totta kai varmaan niin kuin Yhdysvallat on tukenut vuorotellen sitä, ketä sitä on huvittanut, mistä sille on ollut hyötyä ja se on halunnut sekoittaa valtatasapainoa siellä. Mutta se, että 1979 tuli tämä hallinto, tämä nykyinen, niin sehän on nimenomaan eurooppalaisen vasemmiston tuotetta. Se oli niin kuin kaikkien tämän maanosan Erkki Tuomioijien. Silloin kun Shahi oli vierailulla Suomessa, niin siellä Erkki Tuomioja vietiin putkaan, siis tämä, joka sitten syrjäytettiin. Ja haluan nyt korostaa, että Shahin hallinto ei todellakaan ollut hyvä. Se ei todellakaan ollut. Hän oli siis niin kuin tämmöinen Yhdysvaltain talutusnuorassa oleva kaappihomo, joka hurjasteli ja eli varmaan kaikkien standardien mukaan niin kuin väärää elämää, mutta siitä huolimatta hänkin taisi olla parempi kuin tuo islamistien hallinto. Niin, siis ehkä tässä on, voisi ajatella, että miksi aloittaa se historiatarkastelu ikään kuin tästä Shahista, että eikö se Mokadek ole tietyllä tavalla aika keskeinen tässä näin. Eli se ensimmäinen demokraattisesti valittu Iranin hallitsija, jonka sitten CIA ja MI6 vaihtoivat Shahiin, koska siinä oli sellainen riski, että hän olisi saattanut vähän niin kuin kysellä noiden öljyvarojen perään, koska meillä on nämä omat öljyvarat ja sitten teillä on tämä sinänsä vaikuttava niin kuin, tämmöinen kolonialistinen systeemi, missä te otatte ne raaka-aineet ja sitten me ei saada siitä tavallaan mitään, niin se vaikuttaisi tälleen äkkiseltä vähän huonolta diililtä. Ja sitten tämähän oli siis se ensimmäinen regiimivaihto, eli Mokadek laitettiin dispoon ja tuotiin Shahi takaisin. Tosiaan CIA ja MI6 toimesta. Ja sitten CIA yhdessä sitten Israelin kanssa koulutti tämmöisen hyvin väkivaltaisen niin kuin salaisen poliisin, joka brutalisoi ja vainosi sitten näitä iranilaisia, jotka eivät tästä Shahin hallinnosta olleet niin kovin innoissaan. Olisi ehkä halunnut pitää sen itse vaaleissa niin kuin, valitsemansa johtajan. Mutta se olisi tietysti voinut vaikuttaa vaikka globaaliin öljyhintaan. Se on tässä painaa erilaiset eettiset pohdinnat. Ja kukaan, niin kuin yksikään suurvalta ei ole eettinen, eikä niin kuin tavallaan voikaan olla, tai itse asiassa ei pelkästään tavallaan, vaan ei voi olla. Tietysti tämä vanha sanonta, että good guys need to have the same guns as the bad guys, mutta jos se on sen, millä sitä voidaan niin kuin perustella, mutta tietenkään tässä ei tiedetä, kummat on niin kuin good guys ja kummat on bad guys. Niin, tässä voisi vaikka hakea semmoisen laajemmankin niin kuin sitaattikirjaston ja vaan ruveta niin kuin, koko jakso voisi tehdä sitaatteja. Eikö se olisi yhden lähetyksen teema? Niin, sehän tässä jo mentiin, mutta juuri se, että he, jotka taistelevat hirviöitä vastaan, niin heidän tulisi olla varovaisia, etteivät itse muutu hirviöiksi, ja jos tuijottaa syöväriin, niin siinä on sellainen iso riski, että se syöväri rupeaa jossain vaiheessa tuottelemaan takaisin. Joo, toi on hieno toi hirviö-sitaatti,
koska mä oon ensimmäistä kertaa alkanut ajatella sitä vasta tämän podin tekemisen myötä, koska se tuntuu olevan sun lempisitaatti, se, että jos taistelee hirviötä vastaan. Ja sä tuijottelet tässä hirviötä. Ei, koska se on niin totta. Se on niin totta, se, että siinä käy nimenomaan todella usein niin. Varmaan itse asiassa aina. Niin, ja siis kyllähän siis sota brutalisoi. Että vaikka se, että minkä takia se, sanotaan vaikka Afganistanin Taliban-hallinto on niin kuin kylmäävän hirviömäinen, minkä takia siellä tehdään niin kauhistuttavia asioita, niin eihän sekään nyt sillä tavalla ole syntynyt tyhjästä. Että kyllähän se vaikuttaa, jos siellä vaikka monta sukupolvea on jossain tämmöisessä enemmän tai vähemmän niin kuin, intensiivisen väkivallan jatkuvassa taistelussa. Että kyllä se muuttaa. Se tekee meistä, tai se tekee ihmistä erilaisia. Jos se on ikään kuin läsnä koko ajan kaikissa sukupolvissa. Että aika kovat arvot ja ehkä jopa jollain tavalla niin kuin tällaiset kieroutuneet arvot saattavat sitten olla sellaisia, mitkä leviävät koko siihen yhteiskuntaan. Että jos sellainen pitkään jatkunut rauha tekee semmoisia höhömöhöpoikia ja tissiposkia, niin myös se pitkään jatkunut sota tekee tietynlaisia ihmisiä. Kyllä meillä varmaan niin kuin Suomen omastakin lähihistoriasta muistetaan varmaan se, että miten se näkyy vaikka Suomessa, kun miehet, jotka olivat olleet jossain tuolla lihamyllyssä Tulimeressä monta vuotta, niin mitä se oli heille tehnyt ja minkälaisia miehiä sieltä palasi. Niin, se on kun yhtään liioittelematta, se on traumatisoinut yhden sukupolven ja sitä seuraavan sukupolven, ehkä vielä seuraavan. Mutta kyllähän niin kuin boomerit, jotka on tämän sukupolven lapsia, niin kyllähän ne tosi sekaisin tunnemaailmaltaan on yleisesti. Ne on tehnyt maailmanhistorian yksistä suurimmista niin kuin taloudellisista nousuista, mikä Suomi on noussut toisen maailmansodan jälkeen jonnekin 80-90-luvulla. Semmoista ei kauheasti ole nähty maailmassa, joitakin ehkä esimerkiksi Japani esimerkiksi, mutta yhden vuosisadan aikana, mutta samaan aikaan niiden tunteellinen kehitys ei ole pysynyt samana. Että kyllä mä näen tällä hetkellä, vaikka kuinka nyt voidaan kritisoida tätä nykyajan niin kuin höpö TikTok-yhteiskuntaa ja sitä, että kaikki itkee tunteitaan, niin kyllä se mun mielestä silti on terveempää kuin toi, että niin kuin noi ei itke ollenkaan. Niin, ja juuri tavallaan se, ehkä juuri se, että ne jotenkin, ehkä tietyt piirit vähän sillä tavalla saattaa surkastua kokonaan. Että mitä se tarkoittaa, jos on vaikka jossain, olen välillä miettinyt vaikka niin kuin omaa vaikka mummia, että he on tavallaan niin kuin ollut vuosia yksin niin kuin äidin kanssa, sellaisessa aika niin kuin monessa suhteessa varmaan hyvin alkeellisissa olosuhteissa, sillä että siellä on tyyli ollut yhdet kengät. Ja sitten äiti on käynyt jossain töissä. Ne on ollut niin kuin tosi pieninä siellä vähän niin kuin kahdestaan. Ja sitten isä on ollut rintamalla ja sitten mummi on pienenä tyttönä siellä niin kuin, pelännyt ja rukoillut, että kuoleekohan se isä. Ja sitten ei olisi muistanut sitä, että miltä hän näyttää, kun on tullut takaisin. Niin mitä jo se tavallaan tekee sillä niin kuin, ihan jo tavallaan sille lapsuudelle. Puhumattakaan niistä miehistä, jotka on siellä niin kuin, ikään kuin jatkuvassa kuolemanvaarassa katsomassa, kun heidän niin kuin ystävänsä niin kuin tapetaan sieltä ympäriltä. Että kyllä se on niin kuin, se sodan todellisuus huolimatta siitä, että eletään tällaisessa virtuaalisessa niin kuin, kannatuskulttuurissa, missä voi vaan laittaa vaikka lippufiltteriä ja todeta, että onpa hyvä, että saatiin nyt se pahis sieltä pois. Niin se olisi kyllä ihan hyvä muistaa. Lähinnä siis tällä tarkoitan sitä, että tässä nyt on joku sellainen ihmeellinen fiktio käynnissä siitä, että ne iranilaiset vaan siellä odottaa niiden kukkakimppuja ja seppeleiden kanssa, että ne pääsee kukittamaan heidän vapauttajansa. Että ottakaa ihan varmoja, että sehän on siis niin kuin hirviömäinen islamistinen niin kuin teokratia, keskiaikainen, vainoa murhaa omia kansalaisia, tosi huono. Mutta antakaa minulle niin yksi esimerkki siitä, että miten tällaisten hallitsijoiden syrjäyttäminen on johtanut jollain tavalla parempaan lopputulokseen, vaikka niin viime vuosikymmeninä. Johtiko se Libyassa, johtiko se Syyriassa, johtiko se Irakissa, niin kuin, johtiko se Afganistanissa. Et mikä tässä nyt on vaikka sellainen niin kuin Suomen etu, mitä me hyödytään tästä näin. Jos ajatellaan ihan siis, otetaan kylmä geostrateginen
niin kuin meidän intressi. Niin aiheutuuko tästä nyt Suomelle hyviä asioita? Kannattaako meidän tuolla niin kuin hurrata sitä, että onpa hyvä, että nyt saatiin tuhottua sitä Teherania. Ja siellä on nyt jossain raunioissa joku vanha ukko. Ei maksanutkaan montaa miljardia. Joo. Siellä on Hormuzisalmi kiinni ja nyt voidaan nauttia sitten hetken aikaa vähän kalliimmasta öljystä, mutta kohta kukoistus lähtee käyntiin. Joo, 81 vuoteen, eli toisen maailmansodan jälkeen ei ole pommitettu yhtään maata maan tasalle niin, että siihen tilalle olisi saatu parempi hallinto. Näin ei ole vaan käynyt, ja se näyttää muodostuneen luonnonlaiksi. Ja sielläkin, missä silloin tehtiin näin, niin aika lailla niin kuin aika vähän aikaa oli ollut nämä uudet rakenteet käynnissä, ne oli tulleet ikään kuin sen vanhan päälle, eli se oli alhaalla jyllännyt koko ajan se kulttuuri voimakkaasti, mikä sinne jäi, eli tämmöinen kristillinen perinne, mikä sen sitten pelastikin sen valtion. Mutta oli se sikäli niin kuin ikävässä tilanteessa niin vähän hymyilytti, kun mä katselin eilen niin kuin Israelin propagandasivuja, jotka näytti niin kuin videoita sieltä Teheranissa, missä kaikki hurrasi ja autot töyttäili ja näin. No varmasti totta ne videot, mutta ne ei millään tavalla, niin kuin sä voit ottaa täältä minkä tahansa mielenosoituksen ja väittää sen suomalaisten yhteiseksi kannaksi. Niin, ja siis se, että mun mielestä ei kannata uskoa oikein mitään sillä, mitä näkee tässä nyt seuraavien päivien aikana. Että me ollaan, niin kuin sotiin liittyy aina semmoinen valtava informaatiovaikuttaminen ja psyoppi. Täysin huolimatta siitä, että tuleeko se nyt vaikka jostain niin BRICS-maasta tai Iranista tai Israelista tai jostain vaikka länsimaista, niin se, että faktahan on se, että meillä ei oikein ole mitään niin kuin accessia sinne itse sotatoimialueelle. Ja me nähdään sitä, että mitä siellä oikeasti tapahtuu, mitä siellä oikeasti on saatu tuhottua. Eli kaikillahan on tietysti niin kuin monistakin syistä intressi esittää se oma sotamenestys jotenkin ilmiömäisenä. Ja tässä on mun mielestä aina sellainen hassu ja vähän niin kuin outo vaihe yleensä tässä vaiheessa. Eli mä luulen, että kohta me saadaan telkkariin kaikki sellaiset suorituskykyasiantuntijat, jotka tulee kertomaan niin kuin siitä, että nyt siellä meni se asejärjestelmä niin kuin ja sitten sieltä tuli silleen mutta jenkillä silleen ja sitten ne teki silleen ja niin kuin joo, kyllä, että siellä varmaan on vaikuttavia asejärjestelmiä. Että en sitä kiistä ja niillä varmaan on kaikenlaisia suorituskykyjä ja on sinänsä niin kuin vaikuttavaa, että mitä se insinöörin mieli on tavallaan kyennyt suunnittelemaan ja rakentamaan. Mua kiinnostaa ne aseet on upeita. Ne on. Mua kiinnostaa ne tosi paljon, mutta enemmän mua kiinnostaa vielä enemmän nämä Alan Turingin kaltaiset tyypit, jotka mun päässäni ratkoo jonkun niin kuin ruutupaperin kanssa jotain äärettömän monimutkaista laskua kotona, eikä käy suihkussa 2 viikkoon. Joo, sinne korkeintaan jotenkin homoillaan jossain tuulikaupassa nopeasti ja sitten takaisin sinne kaavan pariin. Saadaan se kolossus pyörimään. Näin varmasti. 1991 niin taisi olla ensimmäinen tämmöinen kunnon mediasota. 1945 oli jo se eka, koska siis natseistahan tuli tämmöinen banaalin pahan symboli, koska liittoutuneilla oli niin paljon kuvaa siitä kaikesta. Aikaisemmista sodista ei ollut, niin yhtäkkiä voitiin näyttää koko ajan koko maailmalle, mitä pahaa nämä tyypit teki, mitä ne tekivätkin. Mutta ei sitä kuvattu esimerkiksi Ranskan siirtomaakäyttäytymisestä tai Iso-Britannian siirtomaakäyttäytymistä tai Espanjan tai Portugalin. Ei kuvattu tämmöistä, vaikka ne teki yhtä pahaa juttuja. Sen takia portugalilaisten lasten ei pidä käydä missään museoissa katsomassa, mitä hirveyksiä ne on tehnyt, vaan mitä hienoja juttuja ne on tehnyt. Mutta sitten 1991 oli tämä niin kuin tämän ajan, uuden ajan niin kuin esinetti, koska 80-luvulla oli tullut CNN, uutiskanava, eka tämmöinen kunnon uutiskanava, ja sitten alkoi Irakin sota, kun Yhdysvallat hyökkäsi Irakiin, ja sehän oli täysin Yhdysvaltain propagandaa. Ne pystyvät niin kuin hallitsemaan koko mediakenttää, koko maailma katselista CNN:ää, ja kaikki Suomen Yle ja muut otti sieltä CNN:ltä sen materiaali, mikä oli puhdasta Yhdysvaltain propagandaa. Se oli se, mitä netti tekee nykyään, mutta vielä paremmin tehtiin silloin, koska sitä nettiä kontrolloitiin täysin. Joo, eli niin kuin, se mun pointti tässä tietyllä tavalla on se, että sehän ei ole sillä tavalla niin kovin keskeistä. Tavallaan se sota ei ratkea siihen, että Tomahawk-ohjus tuhoaa vaikka S-400-järjestelmän, minkä Iran on vaikka saanut sieltä Venäjältä, kun he ovat toimittaneet sinne sitä Shahed-drooniteknologiaa. Eli hyvä kysymys on tavallaan se, että miksi tämä hyökkäys ylipäätään tehtiin? Onko siinä mitään järkeä? Onko siinä tavallaan mitään järkeä kenenkään muun kuin vaikka Israelin näkökulmasta? Onko se esimerkiksi Yhdysvaltojen geostrateginen etu toimia tällä tavalla?
Ja mikä on se suunnitelma? Eli siis se, että okei, no sinä olet nyt pommittanut paskaksi siellä sotilaskohteet. No mitäs nyt tapahtuu? Onko se teoria nyt se, että iranilaiset on niin innostuneita siitä, että heitä on pommitettu, että tämän seurauksena he nyt sitten muodostavat jonkun rauhan opposition ja sitten siitä tulee semmoinen kumbaya-efekti. Siellä vaan leviää semmoinen rauha ja hyvä tahto. Koska siellä on sosiaalidemokraattinen hallitus. Joo. Iran on muuten ainoa maa maailmassa, jossa on perustulo tällä hetkellä. Se voi olla joo, ja taitaa olla myös ainoa hallitus, jossa on perustuslaissa taattu tämä tietty määrä parlamentista maan juutalaisvähemmistölle. En tiedä, onko muissa maissa tällaista takuuta. No Yhdysvalloissa käytännössä on. Niin, tai eikö se on hoidettu niin, että ne kaikki on EIPACin kautta. Siinä ei, siellä on muutama semmoinen vähän epäilyttävä jäbä, mutta se ei ole sillä tavalla oleellista, että mikä se etninen tausta sillä tavalla on. Jos on hämmentänyt mua se, että miten hyvin nuo sodat suunnitellaan ja miten huonosti suunnitellaan se, mitä sen jälkeen tapahtuu. Koska ei tietenkään silloin tiennyt, kun seurasi vaikka Afganistanin sotaa tai Irakin noita sotia, että miten huonosti on mietitty se, mitä sen jälkeen tapahtuu. Ja eka ajatus on se, että semmoinen, että ne on niin lapsellisesti vaan olettaneet, että kohta siellä on niin kuin kumpajaa hienot hallitukset, mutta oikea selitys lienee, että niitä ei ole kiinnostanut. Niitä on siis kiinnostanut se sota ja ehkä se tilanteen niin kuin sekoittaminen. Mutta eikö esimerkiksi Israelia tällä hetkellä kiinnosta se, että pikemminkin, että nämä maat siellä sotis keskenään? Niin, siis Israelhan haluaa, tai heidän strategiansahan on se, että he haluavat olla se niin kuin sotilaallinen alueellinen monopoli sillä alueella. Eli heidän intressihän ei niinkään ole se, että Iranissa vaikka välttämättä on sellainen heille myötämielinen valta tai keskusvalta, joka siellä pitää jöötä. Että heille käy oikein hyvin, että se on sellaisessa tavallaan loputtomassa sisäisessä hajannuksessa, missä siellä vaikka eri faktiot sotivat keskenään, koska se on sellaisesta niin kuin hajoita ja hallitsen näkökulmasta ihan hyvä tilanne, koska siellä ei silloin yhdistytä jossain mielessä niin kuin vaikka sitä Israelin omaa sotilaallista voimaa vastaan. Eli sisäinen hajaannus niin on heidän näkökulmastaan varmaan ihan ok. Ja siellähän nyt on tullut viime päivinä sellaisia puheenvuoroja, missä se fokus ollaan jo siirtämässä jollain tavalla sinne Turkkiin, kun se rupeaa olemaan, tai se on tietyllä tavalla se looginen seuraava, koska Iran on, jos se luhistuu, niin sitten siellä on oikeastaan ainoastaan Turkki, joka pystyy haastamaan sitä Israelin alueellista sotilaallista monopolia. Turkki on ollut kyllä tärkeä maa tuossa niin kuin haastamisessa, koska Turkkihan on sen takia NATO-jäsen. Ei sitä mistään moraalisista syistä toisen maailmansodan jälkeen haluttu NATO-jäseneksi, vaan sen takia, että se haluttiin se alue NATOlle, se haluttiin länsimaille, niin vaikka siellä olisi rikottu mitä ihmisoikeuksia, mitä onkin tehty ja muuta, tai että nyt nämä on moraalisesti vähän niin kuin meitä eurooppalaisia, niin ei kyse ollut siitä, vaan siitä, että se saadaan siihen niin kuin meidän puolelle, meidän tässä tapauksessa NATO. Joo, ja siis kyllähän niin Erdoganista voi sanoa kaikenlaista, mutta siis kyllähän tietyllä tavalla hänellähän on ollut ihan sellaista tekemisen meininkiä. Siis tarkoitan sitä, että jos vaikka niin kuin venäläinen hävittäjä lentää heidän ilmatilansa, niin ei hän rupea mitään sitä valittavaa. Hän ampuu se sieltä alas ja sitten tavallaan loppuu se lentely Turkin ilmatilassa. Tulee mieleen aika vähän sellaisia valtioita, joilla olisi tavallaan pokkaa tehdä tuollainen temppu. Ja ei se ole aiheuttanut sitä, että vaikka Venäjän ja Turkin suhteet ovat jossain kriisissä, vaan sen, että Turkki on ikään kuin vakavasti otettava neuvotteluosapuoli Venäjän kanssa. He pystyy myös niin kuin katsomaan sitä, tai niin kuin se on heidän päätäntävallassaan, että liikkuuko se vaikka Venäjän Mustanmeren laivasta mihinkään sieltä Mustalta mereltä. Joo, siis ei se niin ole, että tässä niin kuin Turkin maine olisi mennyt huonommaksi Venäjällä, vaikka Suomessa varmaan sanottaisiin tällaisessa tilanteessa, että me ollaan menetty meidän maine siellä venäläisten silmissä, mutta ei, se menee tismalleen toisinpäin. Ja oli Natosta mitä tahansa mieltä, niin kyllähän esimerkiksi suomalaisten maine varmaan parani siitä, että me uskallettiin liittyä NATOon. Siis ei joku Putin ajattele, että vitsin petturit, vaan ne ajattelee, että no vitsi, onneksi ne on nyt ihan nössöjä. Niin, en tiedä, se mainekin on vähän sellaista, että
on se ihan kiva, että mainetta, mutta vaikutusvalta on tietty parempi. Joo, maine on niin mystinen juttu, että kuka tahansa, jos perustelee jotain Suomen maineella, niin se on niin kuin eka peruste, että mä päätän olla päinvastaista mieltä, koska Suomen maine on ihan kiva sivutuote, mutta sillä ei pidä olla mitään väliä missään asiassa, mitä me päätetään Suomen turvallisuuden kannalta esimerkiksi. Ja nyt kun oli tämä Erkki Tuomioja, joka kategorisesti on aina ollut ihan kaikesta väärää mieltä. Siis ihan, ei ole varmasti yhtään ainoa. Hän on niin kuin varmaan valinnut niin kuin vääränvärisen solmionkin. Siis kaikki on väärin. Hän kannatti tätä Shahin syrjäyttämistä silloin 70-luvulla, mikä johti tähän nykyhallintoon. Siis se ei ole yksin Erkki Tuomiojan syytä, mutta puhun nyt kuitenkin merkittävästä suomalaisesta vaikutteesta, joka on ollut Suomen ulkoministeri useita kertoja. Niin hän esimerkiksi heitti tämän väitteen nyt, että tämän ehdotuksen, että me ei saataisi ostaa Yhdysvalloilta näitä hävittäjiä nyt. Ja sitten Minja Koskela, vasemmistoliiton puheenjohtaja, sanoi samaa. Ja oikeastaan niin kuin Erkki Tuomiojan kannalta se ihmetyttää erittäin paljon, koska hän on kuitenkin ollut Suomen ulkoministeri. Ja sanotaan nyt selkeästi, Suomi ostaa aseita sieltä, mistä saa. Niitä pitää ostaa vaikka Iranilta. Niitä pitää ostaa Israelilta. Niitä pitää ostaa vaikka palestiinalaisilta, jos ne tekisivät sellaisia. Ja kun me ollaan tilanteessa, missä me ollaan viimein saatu ne hävittäjät, niin sitten me kyllä ostetaan ne. Se on ihan sama, mitä Yhdysvallat tekee, kunhan se tekee hyviä hävittäjiä. Tämä liittyy siis tähän, että ollaanko tässä nyt oikealla puolella historiaa, tai ollaanko täällä nyt kivojen tyyppien kavereita, ollaanko huonojen tyyppien kavereita, niin Suomi pitää ostaa sekä Iranilta että Yhdysvalloilta aseita, jos vain saadaan. Joo, tai juuri se, että se ei ole minun mielestäni niinkään semmoinen tämmöinen moraalisen puhtauden osoituksen paikka. Se, että se on kyllä minusta sinänsä ihan kyllä niin kuin legitiimi pohdinnan aihe, että minkälaisia vaikka logistisia riippuvuuksia ja mahdollisia riskejä niihin asejärjestelmiin liittyy, johtuen siitä, että mistä maasta ne tulevat. Eli se, että meillä nyt vaikka on hankittu kehittyneitä F-35-hävittäjiä, mutta missä määrin se, että niin kuin pysyvätkö ne minuuttaikaan ilmassa on kiinni vaikka siitä Yhdysvaltojen hyvästä tahdosta, niin on siinä semmoista ihan aiheellinen keskustelu. Se vaihtoehto ei tietenkään ole mikään JAS-hävittäjä Ruotsista, koska sen JAS-hävittäjän komponenteista joku 75% tulee Yhdysvalloista. Eli se ei ole semmoista mitään vaihtoehtoista teknologiaa. Ja tällaisia samoja riippuvuuksia liittyy varmaan kaikkiin monimutkaisiin asejärjestelmiin. Eikö meidän asejärjestelmät kaikki on lähtökohtaisesti sidottu Yhdysvaltoihin? Tarkoitan, että jos sota tulisi, niin me ollaan vaikka, me ei oltaisi samalla puolella, niin me ollaan kuitenkin heistä taloudellisesti riippuvaisia, ja siis niistä komponenteista ja kaikista muista systeemeistä. No itse asiassa ei. Et Suomen tavallaan se kaikista tärkein asejärjestelmä on Suomen tykistö. Joka on yksi, tai siis taitaa olla Euroopan toiseksi paras Puolan jälkeen. Niin, mä en tiedä, mitä sitä kannattaa niin kuin arvioida. Sehän ei ole pelkästään niitä piippuja ja ammuksia. Et se, että mikä tekee siitä suomalaista tykistöstä poikkeuksellisen, on se, että Suomen se tykistöosaaminen on ollut historiallisesti todella poikkeuksellisen hyvää. Eli tavallaan se, että sillä ammutulla tulemäärällä on saatu niin kuin suhteettoman suuri vaikutus. Eli itse asiassa niin kuin ainoa tällainen eurooppalainen taistelu, missä se Neuvostoliiton sotakone on pysäytetty, niin sehän on nimenomaan ollut tuolla jossain Tali-Ihantalassa ja nimenomaan tykistötulella. Et Suomessa kehitettiin tämmöinen, muista kuka oli tämä insinööri, tämä on vähän semmoinen, että pitäisi meidän tietää, mutta onko se suuntaus ohjain tai vastaava, tämmöinen niin kuin hyvin yksinkertainen periaatteessa Vannerin pala, mikä mahdollisti sen, että sitä tykistä tulta voitiin ohjata niin kuin hyvin tarkkaan. Ja jos mietitään sellaista ikään kuin pitkittynyttä sotaa, niin tuollaisten niin kuin kehittyneiden asejärjestelmien merkityshän tietyllä tavalla vähän niin kuin laskee. Et siellä ei ole enää sellaisia niin kuin maaleja, mitä välttämättä kannattaa tuhota. Et siellä ei ole mitään semmoisia vaikka niitä niin kuin lentokenttien niin kuin huoltotukikohtia tai ammusvarastoja, vaan sitten käydään ikään kuin sellaista niin kuin enemmän hajautettua sotaa asejärjestelmillä, jotka ei ole hirveän monimutkaisia. Eli isossa kuvassa niin mä en usko, että se vaikka Suomen sotilaallinen suorituskyky, niin ainakaan sen niin kuin sodan alkuvaiheen jälkeen nojaa ratkaisevasti siihen, vaikka nyt siihen F-35-hävittäjään, vaan enemmänkin siihen, että meillä on se tykistö
ja meillä on niin kuin ampumamateriaaleja, ja sitä on tarpeeksi. Se on se, millä se niin kuin, ikään kuin isommassa, se on se, mihin se pysähtyy. Se ei pysähdy mihinkään niin kuin sinänsä vaikuttavaan ohjukseen tai jonkin tutkaan, vaan siihen, että voidaan ampua sitä murkulaa niin perkeleesti. Mä ajattelen tietysti sen hävittäjähomman tämmöisenä viestinä ja riikinkukon pyrstönä. Eli silloin, kun ihmiset vaikka valitti, että meidän ei kannata ostaa näin kalliita hävittäjiä, niin pointti on juuri se, että me ostamme kalliita hävittäjiä. Niiden pitää olla kalliita, niiden pitää olla tämmöinen riikinkukon pyrstö siinä mielessä, että ne tuntuu jo vähän järjettömiltä, koska se lähettää sen viestiä, että no ihmiset on tuon puolustuksen kanssa tosissaan. Että noi käyttää noin paljon rahaa tollasiin, niin on pakko olla tosissaan. Että ei me olla se, että me löydettiin kaikki edullisimmat, me säästettiin rahaa. Joo, kyllä. Ja siis lähinnä, tai siis palataan siihen, siihen Iraniin, niin tuo ajatus, tuo sinänsä siis lukemattomia kertoja vääräksi osoitettu ajatus siitä, että sinä voit pommittaa tavallaan jonkun maan niin paskaksi, että se väestö tavallaan rupeaa vaatimaan sitä vallanvaihtoa ikään kuin sisältäpäin. Että sehän ei onnistunut missään, vaikka tätä teoretisoitiin jossain esimerkiksi brittien sota-akatemiassa jo 1900-luvun alussa, varmaan 1800-luvun lopussa, eli että miten paljon tarvitsee pommittaa, jotta saadaan ikään kuin se maan henkinen selkäranka tietyllä tavalla murrettua. Et kaikki empiria itse asiassa viittaa päinvastaiseen. Et mitä enemmän vaikka sitä Lontoota pommitettiin, niin sen päättäväisemmin niin kuin britit vastustivat saksalaisia. Sen enemmän he ikään kuin tulivat yhteen sitä niin kuin vihollista kohtaan. Ja siis se, että jos vaikka Iranissa nyt on jotain tällaista vaikka länsimielistä ja regiimin vastaista väestöä, mitä siellä siis eittämättä paljon on, niin ne mielialat kyllä muuttuu aika nopeasti, kun sä katsot sitä, että siellä pommitetaan vaikka tyttökoulu paskaksi. Eli se muuttuu aika yllättävänkin nopeasti se tietty mieliala, kun huomaa, että niin siellä on oma kaupunki tulessa. Joo, siis ihmisiähän saadaan tosi helposti pysymään oman maan puolella nimenomaan näillä ulkopuolisten pommituksilla. Niinhän se oli Saksassakin natseilla, kun he nämä liittoutuneet teki näitä niin kansainvälisen lain mukaan vääriä pommituksia, Hampuria, Dresdenia ja kaikkialla, niin silloinhan nimenomaan vaikka Göring niin oikein niin kuin hehkutti niitä kaikille, että tällaisia tulee olemaan, eikä enää nolostelua, että ei meillä kukaan pommita meidän hienoja kaupunkeja. Ja tämä niin kuin lisäsi sitä intoa, nämä pommitukset niin kuin, ne lisäsi miljoonien ihmisten intoa puolustaa Saksaa. Ja toinen oli esimerkiksi tämä Morgenthau-suunnitelma, että vuodetaan se suunnitelma, mikä kertoo, että Saksan tulevaisuus on kammottava, niin kerrotaan se kansalle, niin nehän puolustaa vielä enemmän sen jälkeen. Niin, ja käsittääkseni kyllä sitä Morgenthau-suunnitelmaa niin itse asiassa me oltiin laittamassa toimeen jo. Kyllähän siellä siis saksalaisia nääntyy erilaisilla leireillä, musta parisen miljoonaa. Mutta siinä sitten tehtiin se niin kuin laskelma, että itse asiassa niin kuin, ei sinänsä, että me haluttiin jättää ne saksalaiset jotenkin eloon, vaan se, että niitä tarvitaan niin kuin sekä lihamuureksi siihen niin kuin, Neuvostoliiton uhkaa vastaan. Että Saksan tavallaan pitää antaa teollistua uudestaan, että ne saa niitä panssareita sinne idän suuntaan. Ja toki ranskalaisilla voi olla se ydinpommi niin kuin valmiina, että jos niitä panssareita tulisi väärälle puolelle niin kuin maata. Eihän kyse ollut siitä, että Yhdysvallat jotenkin hyvää hyvyyttään jotenkin uudelleen rakensi Saksan, että niillä oli joku tämmöinen jalopyrkimys siinä, vaan siis sehän oli geostrateginen realiteetti, että he halusivat, tai he tietyllä tavalla niin kuin tarvitsivat Saksaa. Eikö se ole aika pienestä kiinni tosiaan, että oltiin aluksi ihan oikeasti tekemässä, mutta sitten oltiinkin, että eli että Saksa ei olisi koskaan saanut teollistua, siitä olisi tullut tämmöinen maatalousvaltio, tuli kepulainen fantasia. On, ja siis onhan niitä, niin kuin, ne on ihan kiinnostavia kirjoja semmoinen, mitä on julkaistu joskus, olikohan se 1933, muun muassa tämmöisiä, että Germany must perish. Ja sitten on näitä, että Judea julistaa sodan Saksalle 1933. Että se sanotaan, että se ei ole ihan niin yksinkertaista se että mikä reagoi ja mihin. Että siinä olisi ollut ainoastaan yksi tällainen niin kuin paha osapuoli ja sitten hyvät taistelevat sitä vastaan. Että ne on vähän outoja ne liittoumat, jos miettii vaikka sitä, että oliko se miten luonnollista, että vaikka Yhdysvallat ja Neuvostoliitto olivat tällaisia läheisiä liittolaisia.
että Neuvostoliitto oli kuitenkin muun muassa kieltänyt kristinuskon ja tuhonnut tuhansia ja tuhansia kirkkoja. Tai muuttanut leffateattereiksi. Joo, että onko meillä tällä tavalla shared values? Siellä setä Stalin, hän taistelee siellä meidänkin vapautemme puolesta. Et se tuntuu olevan sille monesti hyödyllisempi linssi, että ei ole mitään hyviksiä. Että siellä on intressejä. Ja se, että sen sijaan, että me tuolla jotenkin liputamme jonkun puolesta tai jotain vastaan, niin olisi ihan hyvä kysyä, että miten tämä vaikuttaa Suomeen ja mitkä ovat meidän intressimme. Ja jos analyysi on se, että tämä vaikuttaa Suomeen mahdollisesti hyvinkin negatiivisilla tavoilla, niin miten voidaan ikään kuin jotenkin varautua siihen, että ne riskit eivät toteudu täysimääräisesti. Niin no siis vaikkapa Suomen puolustusvoimien ainoa tehtävä pitää olla puolustaa Suomea. Ainoa. Sen ei pidä olla vaikka ylläpitää Suomen mainetta tai ei edes tehdä pojista miehiä eikä mitään sellaista. Se on ihan kiva sivutuote ja varmaan toimii monen kohdalla. Mutta sen ainoa tehtävä pitää olla tämä, eikä todellakaan joku, että missä nyt tehdään jotain väärin. Ihan sama, jos meillä olisi nälänhätä, niin ei me nyt tarvitsisi miettiä, että onko se maa, mistä me voidaan ostaa ruokaa, niin jotenkin eettinen. Niin, ja siis se, että minusta ne suomalaiset on kaikista tärkeimpiä ihmisiä, koska minä olen suomalainen. Eli sen intressin pitää olla aina se, että miten me pyrimme varmistamaan tavallaan sen, että he eivät joudu niin kuin vaaraan. Ja että heidän mahdollisimman, niin kuin, jos he joutuisivat, niin että he olisivat mahdollisimman ikään kuin hyvin varustettuja kohtaamaan sen. Kyllä. Eli pitää olla tämä viesti muille maille siitä, että me ollaan valmiita käyttää niin kuin 10 miljardia vaikka johonkin. Ja sitten meidän pitää olla niitä tykkejä, sit kun sota pitkittyy. Koska siis tulevaisuuden sotahan voi olla minkälainen vaan. Koko ajan on tullut tässä muuta viime vuosina, varsinkin ennen Venäjän hyökkäystä Ukrainaan, niin on ollut näitä ihmisiä, jotka on kertoneet, minkälainen on tulevaisuuden sota. Et jossain vaiheessa kerrottiin, että se on ilmastosota. Sitten niin kerrotaan, että se on pelkästään tämmöistä hybridivaikuttamista tai jotain muuta vastaavaa. Se voi olla mitä vaan, mutta mä voisin sanoa jopa, niin mä alan tehdä samaa, mitä mä äsken kielsin ihmisten tekemään. Mä veikkaan, että se voi olla hyvin perinteinen sota. Se on oikeasti tykkien kanssa jossain metsässä. Niin, ja siis ehkä se olisi niin kuin ihan erityisen tärkeää sen takia, että minun on kyllä helppo keksiä montakin semmoista skenaariota, missä vaikka lukuisten maiden mielestä olisi tosi hyvä, että vaikka suomalaiset niin kuin olisi osana jotain konfliktia, että mieluummin että ne tappelee jossain tuolla kuin että he joutuisivat tappelemaan jossain muualla. Se voisi olla aika kätevää. Että se on siis hienoa, että suomalaisilla on vaikka korkea maanpuolustustahto, mutta minusta se on jotenkin niin kuin häpeällistä ja vaarallista, että sitä ikään kuin yritetään subvertoida sellaiseen suuntaan, että se jotenkin tarkoittaisi sitä, että niitä suomalaisia olisi vaikka helppo käyttää jossain konfliktissa. Että kaiken tietysti pitää lähteä niin kuin liikkeelle siitä, että kaikin keinoin ja hyvin tiedostaen pyritään välttämään kaikki sellaiset tilanteet, missä suomalainen sotilas joutuisi olemaan konfliktin osapuoli. Ja sen pitää olla se fokus. Että ne on siis suomalaisten niin kuin lapsia, isiä, veljiä, että ei siihen pidä suhtautua mitenkään kevytmielisesti, eikä sotaan ylipäätään. Että se on musta jotenkin hämmentävää, että miten tuolla niin kuin monenmoiset nojatuoli-analyytikot niin kuin, tavallaan ymmärrän sen siis toki sotilaan näkökulmasta, että hänen tavallaan pitääkin katsoa niitä ikään kuin kylmiä lukuja, suorituskykyjä, voimatasapainoja. Heillä on sotilaallinen tavoite, mutta se on kummallinen tavallaan se yhteiskunnallinen keskustelu, missä se yhteiskunnallinen keskustelu on tietyllä tavalla korvautunut sellaisella julkisten mielialojen hallinnoinnilla. Että siellä se on muuttunut semmoisen ihme niin kuin hömpäksi, kun siellä ei oikein ole mitään sisältöä. Että ne on suorastaan niin toinen toistaan typerämpiä ne analyysit. Ja sitten niistä puuttuu juuri semmoinen historiallinen jatkuvuus. Että mistä kuvittelette, että vaikka se iranilaista niin kuin amerikkalaisuus tulee? Että voisiko se olla vaikka esimerkiksi siitä, että te olette niin kuin syrjäyttäneet heidän niin kuin demokraattisen hallintoonsa ja laittanut sinne tämmöisen diktaattorin tilalle, koska saitte halpaa öljyä. Voisiko se johtua siitä, että te varustitte nyt vaikka sitä Irakia
kemiallisilla aseilla. Sillä, että mä muistan, kuoliko siellä nyt mitä monta 100 000 vai miljoonaa iranilaista sellaisissa käytännössä niin kuin hyvin epätoivoisissa niin kuin, tyyliin ensimmäisen maailmansodan kaltaisissa niin kuin ihmismuurihyökkäyksissä. Eikö siellä ollut sinappikaasua ja kaikkea tällaista? On siis, niin onhan siis tyyliin sellaisia, missä ne antoi lapsille sellaisen niin kuin muoviavaimen käteen ja laittoi ne miinakentille juoksemaan, kun ei ollut varaa laittaa sinne sotilaita. Nyt on niin vähän joissain paikoissa, että se on niin kuin, tällä pääsee taivaaseen. Ja sitten siitä katsottiin, että tuosta pääsee niin kuin sotilaat läpi. Et se on ollut tavallaan se, että miten brutaalia se sodankäynti on ollut. Ja sitten jos tästä niin kuin, ajattelee sitä, että onko ne unohtanut tämän. että onko ne nyt silleen, että joo, me halutaan tosi paljon sen niin saahin poikata nyt takaisin. Nyt kun on nähty ne kuvat, missä se on tuolla Netanyahun kanssa jossain kykkii siellä muurilla kipapäässä. Että se on varmaan silloin, se on paras mies. Tätä me kaivetaan. Rauha tulee. Toi Iranin sota, kyllä mielenkiintoinen. Sehän tuli just sen Khomeinin valtaannousun jälkeen, silloin 79-80-luvun alussa lähti, ja mä juttelin mun irakilaisen kaverin kanssa, ja irakilainen kaveri, joka on viettänyt näitä aikoja, jolloin Iran ja Irak oli vihollisiin, ja sanoi mulle, että joo, että Koranissa sanotaan, että iranilaiset on kaikkein pahimpia, että ei kannata uskoa mihinkään, mitä iranilaiset sanoo tämä mun irakilainen kaveri, ja ymmärrän, siis ei tietenkään se varmaan ole noin niin kuin universumin näkökulmasta, mutta mä ymmärrän, miksi se tuntuu siltä. Ja nyt kun Yhdysvallat ja Israel sekoittelee pakkaa siellä, niin nythän nämä on taas kavereita. Iran ja Irak on niin kuin nykyiset, nämä maat on kavereita. Ne vaihtaa aina puoltaan sitten, kun joku muu määrä. Mutta onhan siinä niin kuin iso osa taas sitä, että silloin kun oli toinen Irakin sota, niin silloinhan Baath-puolue laitettiin niin kuin dispoon. Eli nimenomaan se niin kuin sunnieliitti. Ja se niin kuin siis se, niin kuin, että minkä takia se Shia-islam on tavallaan kasvattanut vaikutusvaltaansa siellä vaikka Irakissa, niin sehän liittyy sitten taas suoraan siihen, että Saddam laitettiin vaihtoon. Eli lähinnä siis se, että eikä kukaan nyt ole sitä mieltä, että nämä on jotain, niin kuin, jotain muita kuin hirviöitä, niin kuin suurin osa näistä niin kuin johtajista. Mutta se, että olisi ehkä hyvä käydä sitä keskustelua siitä, että miten ne on päätynyt sinne. Että vaikka minkä takia meillä on jossain Syyriassa tällä hetkellä joku niin kuin ISISin kurkuleikkaaja maan johtajana. Ja Stubb joutuu sitä jossain tuolla kättelemään. Että toi käsi on näköjään pidellä käsissään muutakin kuin tätä mun kättä. ja miksi joku Wunderlauen joutuu tekemään jotain tämmöisiä toiveikkaita avauksia. Että nyt Syyriassa alkaa joku tämmöinen uusi luku. Että ollaan nyt viimein päästy aloittamaan niin kuin kristittyjen vainot. Siellä on mahtavia mahdollisuuksia. Mutta aina aika monella tuntuu näitä ajatus, että jos joku diktaattori syrjäytetään, niin siellä on seuraava Ruotsin sosiaalidemokraattinen puolue jonossa tulemaan sinne valtaan ja kaikki muuttuu hyväksi. Mutta se vaan niin kuin valitettavasti käy tosi usein, niin vaan kuinka hullulta ne meistä tuntuukin ne hallitsijat, niin se seuraava saattaa olla vielä hullumpi. Niin ja siis se, että onko näin koskaan käynyt. Että jos muistat vaikka Egyptiä. Okei, no Mubarak laittaa dispoon. No, mitä siitä seuraa? No, islamilainen veljeskunta ottaa vallan. No, mitä siitä seuraa? Sotilasjunta. Eli niin kuin miten tavallaan tämä niin kuin paranee tällä tavoin iteroimalla? Ja eikö vallanoton logiikka ole se, että se, joka niin kuin on röyhkeyn ja osaa vaatia eikä pyytele anteeksi eikä neuvottele, niin se saa sen vallan todennäköisemmin. Kun se, joka sanoo, että hetkinen, että katsotaan kaikkien näkökulmia, näin, se, joka tulee, että hei, tästä maasta tulee tämmöinen, me tullaan tänne, niin sehän todennäköisemmin saa. Tämähän koskee ihan kaikkia, missä ihmiset pyörii. Niin, minusta tässä on hyödyllinen sellainen käsite. Tiedätkö kuka on sellainen kuin Ibn Khaldun? Häntä pidetään siis tämmöisen niin kuin mahdollisesti niin kuin sosiologian isänä. Hän on tämmöinen pohjois-afrikkalainen vähän niin kuin arabi, tai en tiedä onko se arabi vai sitten mikä on, no ehkä voisi sanoa, että hän on tämmöinen niin kuin arabifilosofi. Ja se, että miksi häntä pidetään sosiologian isänä, niin hän käsitteli tämmöisiä niin kuin, ryhmien esimerkiksi lojaliteettikysymyksiä. Hänellä on semmoinen käsite kuin asibaija, ja tämä on tosi varmaan niin kuin huonosti äänetty ja vääriä näin, mutta se on aika hyödyllinen. Sitä on käyttänyt niin kuin monet muut analyytikot, esimerkiksi tuommoinen kuin Peter Turchin, joka käsittelee tällaista kompleksisten järjestelmien
sortumista ja eliittejä, niin hän on tietyllä tavalla hakenut se pohjainnoituksensa tästä Asibayah-käsitteestä. Ja se Asibayah viittaa siis tällaiseen niin kuin sisäryhmäkoheesioon ja lojaliteettiin. Eli se on sen takia tärkeä, että jos miettii sitä, että okei, no meillä on vaikka tällainen liberaali, individualistinen rauhanliike, niin sehän on ryhmäkoheesioltaan äärimmäisen heikko. Eli jos se joutuu kohtaamaan kamppailussa jonkun tällaisen ryhmän, jonka Asibayahan korkea, sanotaan näin, että niillä on vaikka jaettu uskonnollinen identiteetti, ehkä ne on jaettu etninen identiteetti, niin silloin tämmöinen korkean Asibayahin ryhmä niin kuin todennäköisesti pyyhkii pöytää tällaisella löyhällä liikkeellä, joka saattaa sinänsä niin kuin onnistua riehumaan jossain torilla niin kuin pitkänkin aikaa, mutta se, että pystyvätkö he ikään kuin systemaattisesti, röyhkeästi, päättäväisesti ottamaan haltuun ne vallan linnakkeet ja tietyllä tavalla niin kuin sementoimaan sen valtaansa, niin eivät pysty. Asibayah. Me laitetaan siitä linkki tuonne meidän kuvaukseen, koska tämä on minusta keskeinen termi tässä ohjelmassa ollut nyt. Ja siis siitä on tämmöinen, eikö se tarkoita myös sitä, että sillä ryhmällä on todellakin myös suunnitelma? No tavallaan se ryhmä voi laatia. Suomeksi sanottuna, että he tietää, mitä se haluaa. Niin, sillä voi olla suunnitelma tai se voi laatia suunnitelman, mutta se tavallaan tunnistaa niin kuin itsensä ryhmäksi ja siinä on tällainen ystävä-vihollinen jako, mitä tämmöinen schmittiläinen. Eli ajatus siitä, että se mikä on poliittista, niin on se, missä voidaan tavallaan erottaa se ystävä vihollisesta. Mutta ajatellaan siis juuri se, että ajatellaan vaikka Suomen politiikkaa, me ollaan puhuttu paljon tästä, että kokoomus ei halua mitään. Siis mitään niin kuin oikeasti jalompaa. Niin kuin ajatellaan, että vasemmistoliitto, vihreät haluaa jotain. Vihreät haluaa niin kuin autottoman, pyörättämän maailman, jossa niin kuin kaikki syö kasvisruokaa. Ja persut haluaa niin kuin maahanmuutattoman jonkun maailman, jossa on jotain. Mutta kokoomus se silleen vaan hallinnoi itseään vähän niin kuin etuja. Siltä puuttuu siis täysin tämä Asibayah. Niin, siellä on. Vihreillä on Asibayah. Mahdollisesti. Siitä on tämmöinen, muista vanha beduini-sanonta, minkä mä varmaan joskus täällä hölissyt aikaisemminkin, mutta mikä jotenkin ehkä tiivistää sitä ajatusta. Eli minä veljeni vastaan, minä ja veljeni serkkuamme vastaan. Minä, veljeni ja serkkuni koko maailmaa vastaan. Me jatketaan tästä tuolla VIP-puolella. Tilatkaa se hintaan 499, tukekaa riippumatonta journalismia. Kiitos, että kuuntelitte tähän saakka. Kiitos Otto, kiitos äiti, kiitos Jeesus, kiitos Allah, kiitos kaikille. Joo, ja sieltä tulee kaikki niitä asejärjestelmiä. No onhan niitä hienoa katsoa. On. Se on kyllä se Euroviisut voittaa. Ja sitten kun siinä on aivoilla joku semmoinen, että se näkee sen tietokonepelin näistä, siinä tuhoutui kaupunki. Kattokaa, kun tuo järjestelmä suorittaa. Ei. Jössäs sentään.